Tervetuloa Isännän pöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Riku Kekki. Tervetuloa, Riku. Kiitos. Sä tulet siellä Keski-Pohjanmaalta. Oletko sä siellä syntynytkin vai? Joo, Sievi-nimisestä pikkupaikasta ja siellä on syntynyt ja koko ikäni asunut myös. Aivan. No käytkö vähän läpi sinun lapsuuttasi ja varhaisnuoruuttasi? Joo, mun lapsuus lähti käyntiin sillä tavalla, että mulla oli monenlaisia pelekoja. Ja pelkäsin lähes kaikkia mahdollista, mitä voi pelätä. Pimiää pelkäsin ja sitten mulla oli paha astma. Mä pelkäsin, että tukehun siihen. Ja sitten mitä kaikkia pienellä lapsella ikinä voi olla pelekoja, niin jostain kumman syystä mulla oli niitä tosi paljon. Vaikka olin vähän semmoinen niin kuin vahteramäen Eemeli, vilikas ja päällisin puolin näytti, että kaikki on kunnossa, mutta mulla oli kuitenkin sisällä semmoisia pelekoja, enkä mä oikein niistä uskaltanut kellekään puhua. Mutta kuitenkin sulle määrätyllä tavalla oli sellainen perusturvallinen koti. Joo, tosi hyvä koti, että isä on eläkkeellä oleva opettaja ja äiti oli koulutoimistossa töissä ja sain rakkautta kyllä ja niin kuin perheen ainut lapsi varmasti saa huomiota. Okei, just joo. Selvä. No miten se elämä lähti sitten siinä, kun kävit kouluja ja eteenpäin? Oliko niin, että oliko sulla koulukiusaamista? Ei oikeastaan ollut koulukiusaamista, että ennemminkin minä saatoin kyllä kiusata muita, mutta sitten yläasteelta, kun lähin 9. luokalla oli viimeinen terkkaritarkastus, niin mä olin 1,50 vain pitkä. Okay. Ja mä olin pienempi kuin kukaan muu, kaikki oli päätä pitempiä ja mulla oli kuitenkin terävä kieli ja sitten kun tuli niitä riitatilanteita, niin mä juoksin karkuun ja pelekäsin valtavasti niitäkin sitten. Joo, aivan. No miten sitten elämä sen jälkeen, kun sä olet koulut käynyt, niin menit työelämään? Joo, sitten mä menin lukioon tosiaan ja ajattelin sitten, että nyt mä en suostu enää pelkäämään ja aloin ryskäämään puntteja. Ja aloin harrastaa karatea ja pesäpallo oli koko ajan siinä mukana. Ja mä hajin niin kuin tavallaan sitä mielenrauhaa sieltä niin kuin kamppailulajistakin, mutta eihän se sitä pysty antamaan. Niin se on. Mitä sä ajattelet tästä, kun sulla oli tällaisia pelkotiloja, jotka sitten myöhemmin tuli ehkä melkein sellaisena, en paniikkikohtauksena, mutta että et pystynyt enää puhumaan, niin jos käsitellään tätä pelkoa ja tämmöistä vähän laajemmin, niin miten sä sitä itse analysoit? Joo, mä koen, että mä sain pienenä jo semmoisen, puhutaan hylkäämisen haavasta. Joo. Minua ei isä eikä äiti kumpikaan hylännyt, mutta jos on herkkä lapsi, niin kuin me ollaan kaikki yksilöitä, niin joku saattaa saada sen hylkäämisen haavan jo semmoisessa tilanteessa vauvan kopassa, kun siellä itkee ja huutaa. Ja jos äiti on vaikka käymässä vessassa ja ei sillä hetkellä tule, niin joku voi saada semmoisesta jo hylkäämisen haavan. Ja se ei todellakaan ole sen äitin syy. Ja mulla tuli varmaan semmoinen hylkäämisen haava ja sitten niin kun ne seurustelusuhteetkin, niin ne aina kariutuu. Ja mä uskon, että se johtui tästä hylkäämisen haavasta. Ja sitten mikä mulla kävi sitten tuolla 18-vuotiaana, oltiin semmoisella nuorisopesäpalloleirillä Kuortaneella. Mä olin aina innokas esiintymään ja puhumaan ja laulamaan, eikä se mua pelottanut eikä jännittänyt pätkääkään. Mutta täällä sitten 18-vuotiaana ensimmäisen kerran elämässäni jouduin semmoiseen tilanteeseen, että siellä jokaisen piti vuorollaan esitellä itsensä. Ja sitten mä huomasin siinä vasemmalla semmoisen nätin tytön ja mä sitten ihastuin siihen ja mä aloin itselleni niin kuin tavallaan semmoiset paineet, että mun pitää nyt osata esitellä tosi hyvin itteni. Ja kun se mun vuoro lähestyi, niin ensimmäistä kertaa elämässä tuli semmoinen tilanne, että sydän alkoi hakkaamaan niin kuin lampaan saparo ja mun jalat meni ihan veltoksi ja aivan niin kuin semmoinen niin kuin joku voima olisi yrittänyt viiä minut pois sieltä tilanteesta. Niin. Ja sitten kun se mun vuoro tuli, niin en mä pystynyt sanomaan muuta kuin oman nimen ja lyhyesti, että on pelannut pesäpalloa. Ja mun ääni tärisi ja mä tärisin koko mies ja olin täysin veltto. Ja se oli aivan hirviä tilanne. Niin. Mitä sä ajattelet, että tuossa tilanteessa tapahtui, kun sä puhut jo aikaisemmin siitä hylkäämisen haavasta? Mä koen, että siinä hetkessä niin
tämä pelon henki pääsi tulemaan minuun, koska se oli niin voimakas se tilanne siinä. Ja ilmeisesti mulla oli jo pienempänä käynyt, että kun tämä hylkäämisen haava tuli, niin ilmeisesti myös pääsi tämmöinen hylkäämisen henki tulemaan minuun. Ja niin kuin paljon puhutaan justiin näistä demoneista, niin mä pystyn omasta kokemuksestani sanomaan, että minussa oli niitä. Ja sitten minusta myös ajettiin ulos niitä, kun tulin uskoon. Ja silloin, kun demoni tulee, niin silloin tulee toinen isäntä taloon. Kyllä. Se vie niin kuin kuoriämpäriä, että mäkään en olisi halunnut ketään ikinä lyödä, mutta kuitenkin sitten, kun mä otin sitä alkoholia, niin se kontrolli katosi täysin ja monta kertaa piti nakkikioskin jonossa sitten lyödä ja monta ihmistä joutui sairaalaan sen takia. Ja se vei minua niin kuin kuoriämpäriä, että en mä tosiaan voinut sille yhtään mitään. Ja siihen tuli sitten alkoholin lisäksi vielä muitakin päihteitä. Joo, sitten tuli siellä loppukirivaiheessa tuli sitten myös kannabis ja sienet ja LSD. Mä kävin sitten Minnesota hoidon 2014. Aivan. Ja se meni se korkki kyllä kiinni, se on tehokas hoito, kun sen ottaa tosissaan, mutta se meni 3 vuodeksi kiinni. Okay. Mutta sitten kuitenkin niin sinne jäi tänne sisälle se semmoinen levottomuus. Totta kai oli onnellinen, kun ei kuollutkaan siihen alkoholiin. Joo. Mäkin olin 3 teho-osastolla ja isä jännitti vieressä, että jääkö se henkiin vai kuoleeko se. Joo. Oli niin väkeviä itsetuhoisia ajatuksia ja otin yliannoksia 3. Eli se demoni, joka siellä oli tilansa ottanut, niin se halusi tuhota sinut. Joo, kyllä. Ja se toimi sitten, niin kuin voi kuvitella, kun 1000 juonten mestari on kyseessä, niin se antoi mulle myös semmoisen niin kuin tunnepläjäyksen, että nyt kun sä niin kuin lopetat, päätät päiväsi, niin sinusta tuntuu sen jälkeen näin hyvältä. Ja mä sain tuntea sen hyvän olon tunteen, ja se ei pelottanut yhtään niin kuin lähteä toteuttamaan sitten sitä itsemurhaa. Tämä on siis tosi ovelaa, millä tavalla se 1000 juonten mestari toimii. Kyllä, kyllä. Ja paljonhan se saa paha aikaa ja vie ihan itsetuhoisinkin toimenpiteisiin. Joo, kyllä. Joo. No, me tiedämme, kun nyt kun sä oot pastori ja sananjulistaja, että jotakin tässä sun elämässä on jossain vaiheessa tapahtunut. Se varmaan jotain tapahtuu. Käytkö sitä läpi? Joo, se tuli sitten niinku tämmöisiä näitä itsetuhoisia ajatuksia. Sitten oli monta semmoista tilannetta, missä mun olisi pitänyt myös kuolla monta kertaa. Että mä tippuin semmoiselta isolta huviristeilijältä mereen ja löin leukani laituriin ja minut ongittiin tajuttomana sieltä merestä. Ja lumitunneliin jäin puristuksiin ja suon silimäkkeeseen tippuin, mistä ei pitäisi päästä ylös. Ja nyt kun ajattelee niin kuin maalaisjärjellä niitä tilanteita, niin niitä on yli 10, missä olisi pitänyt kuolla. Mutta nyt mä ymmärrän sen, että kun Jumalalla on suunnitelma, niin ei edes sielun vihollinen pysty tappamaan, vaikka se tekisi mitä. Niin. Mutta tämä on tietyllä tavalla myöskin sellainen tosi hyvä sanoma, hyvä uutinen. Joo. Että jos olet Jeesuksessa, Kristuksessa, niin hän pitää huolen. Joo, kyllä. Ja sitten silloin mä en tosiaan ollut vielä uskossa. Ja sitten se lähti se menemään sillä tavalla se minun tilanne siinä, että se alkoholin käyttö sitten, se vaan koko ajan niin kuin muuttui isommaksi ja isommaksi. Ja mä jouduin parhaillaan juomaan 3 yhteen kyytiin. Aivan. Ja sitten kuitenkin, niin mä lähdin ehtimään sitä totuutta sitten niin kuin ravitsemuspuolelta. Ja muutin ruokavalion terveelliseksi ja käytin kaikenlaisia yrttejä ja lisäravinteita. Ja sitten mä eksyin siihen, mihin kenenkään ei kannata eksyä, että mä aloin sitten käymään kaikkia tämmöisiä energiahoitoja, otin reikihoitua ja ennustajilla. Ja mä ehtein sitä rauhaa, mielenrauhaa joka paikasta, koska levottomuus ja tyhjyys oli sisällä. Ja eihän mä tietenkään silloin tiennyt, että näissä kaikissa, niin siellähän kyllä voima toimii. Mutta se tulee näiltä pimeyden enkeleiltä, mitkä Lucifer, kun se lähti sieltä Jumala sen potkas pois, niin sehän sai 1/3 enkeleitä mukaan.
Ja sitä kautta se voima toimii siellä. Joo. Ja mä sain huomata sen, että miten se pystyy taas tämä tuhanten juonten mestari jäljittelemään. Siellä niin kuin vaivoja parani ja semmoisia hetkellisiä helpotuksia tuli. Jopa kevyitä ilon tunteita, mutta tänä päivänä pystyy vertaamaan, mitä pyhä henki tekee, kun ihminen saa täyttyä pyhällä hengellä ja olla Jeesuksen voiman kanssa tekemisissä, niin se on aivan muuta ja toista. Että pakko sanoa tässä välissä, kun tiedän, että televisiokanavilta tulee aamuyöisin tällaisia ennustajia ja kaiken näköisiä nämä reikihoidot ja muut, niin tämä uusi uskonnollisuus se on lisääntymässä, kun kristinusko on vähentymässä. Eli se on todella kavalaa, mitä tapahtuu tässä maassa paljon tänä päivänä. Joo, kyllä. Kyllä, ja sitten niin kuin sekin, että niin kuin minäkin silloin luulin, että tässä ollaan niin kuin Jumalan kanssa tekemisissä, niin mä olin niin kuin täysin siinä semmoisessa eksytyksessä, enkä voinut kuvitellakaan, että tässä nyt olisi niin kuin pimeyden voimat tekemisissä, mutta kyllähän se Raamatussakin Jumala sen sanassaan ilmoittaa ihan selvästi. Joo, kristityt hyvin paljon iskevät niin kuin toisiaan kristittyjä näistä opillisissa ja muissa asioissa, kun se todellinen eksytys tapahtuu juuri paholaisen toimesta. Joo, kyllä. Joka pyrkii tuhoamaan. No niin, mennäänpä sinun eteenpäin sitä. Sulla oli tosiaan näitä paholaisen tekoja paljon, mutta siihen se ei lopulta päättynyt, vaan jotakin alkoi tapahtua myöhemmin. Joo, niin alkoi. Mä olin sitten, hain opettajavalmistuslaitokseen 7 kertaa. Ja viimeisellä 7. kerralla sitten äiti oli tuolla kunnantalolla töissä. Ja siellä on sitten myös semmoinen, siihen aikaan oli semmoinen ihana Veera-sisko Sievistä. Ja äiti oli sitten sanonut Veeralle siellä, että Riku on nyt opettajakoulun pääsykokeissa. Niin Veera oli sanonut, että ja nyt mennään sitten alakertaan rukoilemaan. Ja Veera oli sanonut äitille, että ja siihen kontalle ja nyt rukoillaan. Ja ne oli rukoillut siellä ja sitten kun siellä annettiin semmoinen kirjekuori, missä oli 3 tämmöistä aihetta, mistä opetusnäyte tuli pitää. Niin siellä mun kirjekuoressa oli yksi aihe, mistä me saamme vitamiineja. Se oli aina ollut lähellä mun sydäntä ja mä olin opiskellut sitä alaa, niin mun oli helppo pitää siitä sitten ja tuli täydet pisteet siitä. Eli pääsin sitten sinne opettajaksi ja opiskelemaan ja myöskin sitten sain viran sievistä ja kaikki oli päällisin puolin hyvin ja tein myyntitöitä siihen lisäksi ja mulla oli rahaa ihan tarpeeksi, mutta jatkuva tyhjyys täällä. Ja sitten sen Minnesota-hoidon jälkeen niin me sitten oltiin kaverin kanssa syöty sieniä ja kesken sitten sienien syömisen, niillä kyllä vaihtuu niin se atmosfääri ja mieli aivan täysin. Niin yhtäkkiä mulla pää kirkastuu ja mun suusta tulee sanat, että meidän pitää jättää kaikki nämä aineet pois. Ja sitten tässä meidän totuuden etsinnässä meiltä puuttuu kaikista tärkein palanen. Se on Jeesus Kristus, hän on Jumalan poika. Ja hänet kun otetaan mukaan, niin sitten me päästään totuudesta osalliseksi ja sitten me löydetään se rauha. Mm. Ja seuraavana aamuna tietysti ajattelin, että nämä on hallusinaatioita, mutta eihän ne ollut. Mutta sitten kävi muutama päivä siitä eteenpäin, mä olin hiihtämässä. Piti hiihtää pitkiä lenkkejä, että sai sitä semmoista hyvän olon hormonia, kun oli paha olla. Niin yhtäkkiä mun hiihto pysähtyy sitten siellä keskellä mehtää ja mä alan saarnaamaan niille puille. Ja näytän hiihtohanskalla, että tästä urheilusta on loppupelissä näin vähän hyötyä, mutta usko Jumalaan ja Jeesukseen Kristukseen, se on kaikki kaikessa. Ja totta kai mä ajattelin, että mitä ihmettä tässä tapahtuu. Ja näitä puheita oli, niin kuin, mä olin yksikseen pitänyt siellä omassa talossani kaikkia puheita ja ihmettelin, että mitä tämä oikein on. Mutta siihen hiihtoladulle tippui sitten kirosanat ja se viinan himo ja kaikki semmoinen tippui siihen hiihtolajulle, jonka sain sitten huomata niin kuin pikkuhiljaa seuraavina päivinä. Ja erikoista oli sitten se, kun menin kotiin, niin mulla oli 2007 vuonna ostettu Raamattu, jota mä en lukenut silloin. Mutta ajattelin, että jos siitä jotain helpotusta tulisi ja eihän se sieltä kirjahyllystä auta, sitä pitää lukia.
Mutta kuitenkin siellä oli semmoinen naru, ja aukasin sitten sen Raamatun siitä narun kohdalta, niin se aukesi Paavalin eka kirje Timoteukselle, 4:8, ja siellä sanotaan, että ruumiillisesta harjoituksesta on hyötyä vain vähän, mutta jumalisuus on kaikki kaikessa, koska sillä on elämän lupaus sekä nykyisen että tulevan. Niin siinä tuli taas semmoinen, että hetkonen, että tästähän mä justiin puhuin niille metsän puille. Ja tämä on täällä Raamatussakin. Ja sitten mä niin aloin tajuamaan, että okei, Jeesus, tässä ollaan. Että tee minulla mitä ikinä haluat. Ja elämä muuttuu. Elämä muuttuu ihan täysin. Joo, kyllä. Joo. Joo, se on, voi sanoa, että sitä ei oikeastaan pysty edes sanoilla kuvaamaan, koska se on niin kokonaisvaltainen. Joo, ei sitä pysty. Ja sitten se oli merkille pantavaa, että mä en puhunut aluksi siitä kellekään. Mutta äiti kuitenkin sitten oli Vesavaaran Pirkolle mennyt hihkumaan, että nyt se on tapahtunut. Aivan. Ja se jotenkin näki sen ja varmaan koki hengessään, kun äiti tuli 7 vuotta aikaisemmin uskoon. Joo. Uskoon, ja hän vei sitten niin kuin minun asioita rukoiltavaksi ympäri Suomia. Että siinä rukouksessa on niin valtava voima. Oliko niin, että Vesavaaran Pirkon kokouksessa, jossa sä olit useampaan kerran avustamassa ja todistamassa, oliko siellä jossain alkuvaiheessa sellainen, että sä pääsit siitä kokonaan siitä eroon siitä hengestä, joka sinua esti todistamasta? Joo, se tapahtui sillä tavalla, että Pirkko tosiaan soitti, mä pääsin rukouspalveluavustajaksi heti, kun tulin uskoon, ja se oli semmoinen hyvä startti mulle, että sai olla tosiaan sanan kuulolla monta kertaa viikossa. Ja Pirkko sitten soitti mulle, että Kiteellä on kokous, että voisitko sä todistaa. Mä haluaisin todistaa, mutta kun minä en pysty. Ja hän kysyi, että no miksi et pysty. Ja siinä mä kävin sen Jaakobin painin, että tunnustanko, että hävetti tunnustaa, koska mulla oli semmoinen kovan jätkän syndrooma aina. Ja sitten kuitenkin sanoin, että mulla on semmoinen pelko, että mä en pysty. Ja se on niin kova pelko. Mä oon koittanut maailmasta kaikki ja se ei lähe. Ja Pirkko sanoi, että rakkaudessa ei ole pelkoa. Rukoillaan, niin se sinusta lähtee. Ja mulla ei ollut minkäänlaista uskoa. Ja taisin sanoakin vielä, että ei se muuten lähe. Ja Kiteelle mentiin sitten ja useampi henkilö sitten rukoili mun puolesta. Ja ne ajoi pelon henkeä ulos minusta. Ja sitten kun se oli 5 minuuttia kokouksen alkuun, niin Pirkko kysyi, että no todistaksä? Mä että en tiedä, mä oon ihan veltto ja mun sydän hakkaa ja mä voin pilata koko tämän sun kokouksen. Ja hän sanoi, että ole vapaa. Siellä oli muuten TV7 paikalla ja se ei yhtään helpottanut sitä mun jännitystä, mutta ei toki lisännykään. Mutta sitten kun menin sinne näyttämölle ja otin mikrofonin käteen ja sanoin, että mä haluan todistaa teille siitä, kuin valtava voima on Jeesuksen nimessä. Ja kun tämän sain sanottua Jeesuksen nimessä, niin voima palasi mun jalakoihin, sydän rauhoittu, kurkku aukes ja 31 vuoteen ensimmäisen kerran pystyin puhumaan ilman minkäänlaista jännitystä ja pelekua, ilman lääkkeitä, ilman mitään apukeinoja Jeesuksen voimalla. Aivan. Hänessä on voima. Hänessä on. Ja sehän on tämän evankeliumin ydin, kun sanotaan, että evankeliumi on Jumalan voima. Joo, kyllä. Tämä evankeliumi tämän jälkeen on oikeastaan niin kuin avautunut sinulle hyvin monella eri tavalla. Sä olet pastori, sä olet ollut muissakin maissa kuin Suomessa. Käytkö vähän tätä aluetta läpi, missä kaikessa on Herra sinua kuljettanut? Joo, tai evankelista olen ja niin Kalajoen vapaaseurakunnassa ja nyt on sitten niin kuin Jumala on johdattanut sillä tavalla erikoisella tavalla opettajia. Ensin olin tosiaan avustajana Pirkon palvelustyössä ja sitten mulle tuli 3 semmoista profetiaa, että sinun hengellinen kotisi on Kalajoella ja sinä tulet menemään ulkomaille, mutta sinun pitää olla yhteistyössä tämän Seppo Männistön kanssa, Kalajoen vapiksen pastorin kanssa. Sitten mitä on tapahtunut, niin nyt on tosiaan tullut sitten kutsu. Finnilä Jorma kutsui tuonne Papua-Ginealle.
Eli maaliskuussa, jos Jumala suoja, olemme elossa, niin mennään sitten Jorman ja Sepon kanssa sinne Papua-Kinealle. Eli tämäkin profeetia on niin kuin nyt toteutumassa, että kun olet Sepon kanssa yhteistyössä, niin te tulette menemään ulkomaille. Ja sitten Jumala johatti myös Viikilän Väinön erikoisella tavalla, että on tullut tämmöisiä niin kuin yhteyksiä aivan ihmeellisellä tavalla. Ja Väinön kanssa meillä on tosiaan semmoinen yhteistyö. Nytkin Väinö varmasti siellä rukoilee. Hän aina rukoilee, kun mä oon menossa, ja samaten Seppo rukoilee ja koko seurakunta. Ja tämmöistä kaikkia on, niin kuin, on tapahtunut. Ja sitten Jumala paransi mun selän. Hän antoi uudet välilevyt minulle ja 25 vuotta oli selkä täysin epäkunnossa. Kerrotko vähän siitä, miten se? Joo, se, kun mä tulin uskoon, niin ajattelin, että nyt varmaan Jumala sen parantaa. Ja 25 vuotta sitten menin punttisalille koulun kuusijuhlasta puku päällä. Ja pojat oli tekemässä raakaa rinnallevetua ja minä menin sitten näyttämään, että näin se tapahtuu. Ja kylmiltään rytkäsin sitten, 120 kiloa oli tangossa, niin mä kuulin semmoisen rusahuksen. Ja no sitä yritettiin sitten hoitaa kaikella tavalla ja magneettikuva sen sitten näytti, että kaksi alimmaista oli välilevyä pullistunut ja semmoisessa paikassa ja semmoiseen suuntaan, että ei voi leikata. Ja kaikki keinot maailmasta koitin siihenkin ja sitten kun tuli uskoon, niin tietystikin aina pyysin ihmisiä rukoilemaan mun selän puolesta. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt en enää pyyä ketään. Mä sanoin Herralle, että okei, että kyllä tämä mies kestää, että mennään tämmöisenä vaivasena sitten mieluummin taivaan kotiin kuin täysin terveenä kadotukseen. Mutta Kalajoella sitten yhtäkkiä mun mieli muuttui ja sanoin, että rukoilkaapas veljet tämän mun selän puolesta. Siinä sitten tämä Seppo rukoili ja sitten siinä oli eräs Vesa-veli. Niin Vesa sanoo vaan yhtäkkiä, että nyt tuli uudet välilevyt. Enkä mä puhunut välilevyistä mitään. Ja mä aloin sitten sitä taivuttelemaan ja huomasin, että tännehän ei enää pistäkään ja tää toimii tää selkä. Ja sitten mä lupasin kyllä Jumalalle, että jos sä joskus parannat tämän mun selän, niin mä lupaan sitten hyppiä ilosta kaikin voimin niin kuin Daavid teki. Ja on sitten Jumalalle, jos lupaa, niin kannattaa lupauksensa pitää ja muutamassa kokouksessa sitten hypein kaikin voimin. että se, niin kuin haluan rohkaista, että vaikka olisi minkälainen sairaus tai kipu, niin kannattaa sitkeästi vaan rukoilla ja pyytää rukousta. Kyllä Jumala parantaa sitten oman aikataulun mukaan. Joo, koska hänellä on se kokonaisviisaus meidän jokaisen ikuisuuteen asti. Joo, kyllä. Että kyllä. Sen takia me monta kertaa ihmetellään, joku antaa odottaa ja näin. Mutta ei Jumala kiusaa ketään, mutta sillä on paras suunnitelma. Joo, kyllä. Joo, että näin. No se, sulla kun tämä evankeliumi on lähtenyt jo hyvin kukoistamaan ja sulla on tällaiset, mitä mä sanoisin, valmentaja kuin Vinnillä ja nämä henkilöt, mitä sä tässä mainitsit, niin sä oot päässyt kyllä sellan hyvin kypsien Jumalan miesten joukkoon. Joo, kyllä. Että siellä oot saanut sellaista niin kuin valmennusta tavallaan, koska kyllähän kaikki vaatii sitä osaamista ja valmennusta, että osataan toimia. Joo, se on kyllä Jumalalle suuri kiitosaihe, että laitto justiin tuota niin nämä henkilöt. Ja sitten niin kuin sekin, että miten niin kuin Jumalan kokonaisvaltainen suunnitelma oli, että silloin kun mä jouduin vankilaan, niin tämä Veera-sisko vie sitten minun äitin väkisellä kokoukseen. Äiti ei olisi millään jaksanut, totta kai hänelle tuli masennusta ja kaikenlaista, kun ainut lapsi joutui vankilaan, niin Veera vie hänet väkisin ja siellä oli sitten Kemin Jokke-niminen evankelista, niin ennen kuin äiti kerkiää mitään sanoa, niin Jokelle tuli tiedon sanat. Se sanoi äitille, että sun poikas rämpii vielä aikansa, mutta se pelastuu. Siitä saat olla varma. Tämä sana tulee Herralle. Aivan, joo. Ja äitikin sai semmoisen niin kuin hyvän startin siihen sitten. Että tämäkin, että juuri kun äidillä oli varmasti murhetta, kun olet vankilassa ainut poika, niin Jumala jollain tavalla vie koko ajan niitä eteenpäin. Ja tavallaan se on myöskin koulutussa sinulle, joka nyt on sulla niin kuin, tavallaan voimavarana. Joo, kyllä. Sitten semmoisen haluan vielä sanoa.
Jumala näytti mulle näkynä vajaa vuosi sitten. Heräsin keskellä yötä, niin näin semmoisen näyn, missä luki kutsukortti Karitsan häihin ja Jeesus oli siellä pilvien keskellä. Ja kehotus oli, että näitä kortteja pitäisi tehdä paljon, jakaa monelle ja tällä asialla on kiire. Aivan. Eli monesti sitä ajatellaan, että kun on nuori ihminen kyseessä ja on terve, niin ne taivasasiat voi olla semmoisia jotenkin kaukaisia. Joo. Mutta kuitenkin, mikä Raamatussakin ilmoitetaan, että meidät temmataan Herraa vastaan yläilmoihin. Ja mä uskon, että se tapahtuma on lähellä. Koska se, ja Jumala vahvisti sitten vielä minulle sen, että tämä kortti on häneltä. Mä olin Lapualla sellillä syömässä ja siinä oli semmoinen vanhempi mies siinä pöydässä Tämä mies yhtäkkiä sanoi, että kun hän kokee, että pitäisi rukoilla sun puolesta. Mä anna palaa vaan. Ja sieltä tuli sanat. Kutsukortti on minulta, saat julistaa. Puhu rohkeasti tästä aiheesta. Rukoile sairaiden puolesta. Ja sitten oli enää yksi ongelma, raha. Minä monistin niitä sitten tuolla kirjastossa sen mukaan, kun askartelin sen näyn mukaan ja jaoin niitä ihmisille ja tuskailin Herralle, että en minä pysty näitä nopeaa ja paljon jakamaan. No sitten Lajusen Samppa soittaa yksi kaunis päivä ja kyselee kuulumisia. Ja mä sitten kerroin Sampalle tästä näystä, niin hän sanoi, että aletaanpas painaa niitä kortteja. Hän hoitaa kulut. Eli Jumalalla oli rahoituskin valmiiksi on järjestetty. Aivan. Kuule, Riku, nyt sinulla on vapaan sanan paikka. Kerro meidän katsojille, mitä Pyhä Henki sinulle sanottavaksi nyt antaa. Joo, mä haluan sanoa sinulle. Katselija, jos et vielä tunne Jeesusta, niin mä haluan sanoa sinulle, että Jeesus on ainut tie taivaan kotiin. Jeesus kantoi kaikkien meidän synnit ja sairaudet sinne Golgatan ristille. Ja kun sä oot valmis ottamaan Jeesuksen vastaan sydämeesi, pyydät häntä tulemaan sydämeesi ja pyydät syntisi anteeksi, niin hän tulee. Ja silloin Jumala katsoo sinua Jeesuksen Golgatan ristintyön kautta ja näkee sinut taivaskelpoisena. Eli mäkin luulin pienenä, että se pelkkä jumalausko riittää. Mutta Jeesus sanoo sen selvästi, minä olen tie, totuus ja elämä, eikä kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Eli se on varmasti se totuus, että Jeesus on valmistanut meille sen tien sinne taivaan kotiin. Meidän tehtävä on sitten vaan se, että otetaan Jeesus vastaan. Ja niin kuin Jeesus sanoo siellä Raamatussa, että kukaan ei voi tulla minun tyköni, ellei isä ensin häntä vedä. Niin mä haluan nyt rukoilla sinun puolestasi, katselija, jos et vielä tunne Jeesusta, että kiitos Pyhä taivaallinen kaikkivaltias Isä, että vedät jokaista katselijaa puoleesi, joka ei vielä tunne Jeesusta, niin että pian koittaa se päivä, että sinä saat antaa elämäsi Jeesukselle ja olla taivastiellä ja saat sen rauhan sydämeen, minkä yksin Jeesus voi antaa. Ja mä haluan rukoilla vielä sinun puolestasi, katselija. Olipa sulla mikä ikinä kipu tai sairaus, niin se väistyköön sinusta Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus, että sinä olet kantanut kaikki meidän sairaudet Golgatan ristille. Kiitos Jeesus, että sinä olet sälyttänyt meidän vaivamme päällesi. Ja kiitos Jeesus, että sinun haavain kautta jokainen katselija saa olla vaivoistaan parannettu. Väistyköön kaikki vihollisen voima Jeesuksen Kristuksen nimessä ja väistyköön kaikki demonit Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Ja minä haluan julistaa sinulle Jeesuksen Kristuksen veren voimaa, täyttä vapautta ja Jeesuksen Kristuksen ylösnousemusvoimaa. Ole siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Näihin väkeveen sanoihin ja rukouksen niin voimme päättää tämä ilolla ja Herra siunatkoon sinua ja sinun palvelutyötäsi. Kiitos. Aamen. Aamen. Olet juuri katsonut Isännän pöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.